Tutustutaan ensin Scratchin käyttöliittymään. Tässä on monta ruutua ja välilehtiä, mutta se on kuitenkin aika selkeä kokonaisuus. Mutta aloitetaan tästä. Tämä on siis se tulosnäkymä, eli se mitä olemme ohjelmoineet, niin se tulos tulee näkyviin tässä. Eli jos olemme ohjelmoineet kissan liikkumaan, me näemme sen liikkeen tässä, sen lopullisen tuloksen. Tässä alla on hahmoja, ja hahmo on tavallaan kuin paperinukke. Eli sillä voi antaa vähän erilaisia ulkonäköjä, sitä voi liikuttaa ja sitä voi ohjelmoida. Saamme lisää hahmoja napsottamalla tätä vihreää nappia. Halutessa voimme piirtää omat hahmomme. Sama koskee esiintymislavaa, eli tämä tausta on nyt kokonaan valkoinen, mutta voimme valita tälle jonkun taustan. Jos haluamme poistaa tämän taustan, niin täältä löytyy välilehti ja rastia painamalla saamme poistettua tämän taustan. Kun valitsemme tästä kissan, niin näemme, että tämä kissan kuvake, eli tämän hahmon kuvake, näkyy hieman harmahtavana tässä isossa koodiruudussa. Tähän ruutuun siirretään siis näitä ohjelmointipalikoita. Palikat on lajiteltu käyttötarkoituksen mukaan, ja tästä pääsee nopeasti tätä pitkää listaa pitkin oikeaan kohtaan. Eli ei tarvitse scrollata päästäkseen siihen kohtaan, mistä löytyy se haluttu palikka. Tämä ohjelmointi, se perustuu aina tähän olioon. Eli tässä tapauksessa olemme valinneet kissan, ja nämä ohjelmointipalikat liittyvät siis tähän kissaan. Kun valitsemme tämän taustan, niin tämä kissan kuva hävisi ja tästä hävisi myös liikeohjelmointipalikat, koska sitä ei voi käyttää taustassa. Kun palaamme tähän kissaan, niin nämä ohjelmointipalikat tulivat takaisin. Täältä voimme valita asusteita, jos tällä hahmolla on näitä, ja voimme lisätä ääntä, mutta siitä myöhemmin.